Minun torni on avoin, kansainvälinen, pohjoinen ja rajaton. Olen vähän niin kuin toinen jalka Ruotsissa ja toinen Suomessa, ettei tämmöisiä paikkoja kovin montaa ole maailmassa. Täällä on valtavasti paitsi vanhoja rakennuksia, niin myös aika mielenkiintoisia kertomuksia ja tarinoita. Ja toisaalta yhdistettynä juuri tähän kansainväliseen rajaan ja erittäin moderniin vientiteollisuuteen, Euroopan pisimmän vapaana virtaavan väylän rannalla, niin kyllä täällä kertomuksia ja tarinoita on, jos me myös itse uskotaan niihin. Kysymys on meidän kaikkien torniolaisten omasta kotikaupungista, ja siksi on hirvittävän tärkeää, että jokainen sanoo oman mielipiteensä, miten haluaisi tätä kehittää, minkälaisen tornion me halutaan. Se ei ole mikään tuolla jossain oleva asia, jossa vain kuntapäättäjät tai virkamiehet hoitaa asioita, vaan jokainen torniolainen voi vaikuttaa omaan kotiympäristöönsä ja lähiseutuun, ja siksi kannattaa osallistua ja vastata.